korkeushyppy. Mika Polku vuorossa, toinen yritys, 2-2-4. Oskari Frösén on tästä ylityksen tehnyt ja olipa lähellä, että Mika Polkukin olisi mennyt toisellaan. 2-2-4 ja Suomi olisi siirtynyt tässäkin lajissa kaksosjohtoon ihan yllättäen. Mutta ei kun ei. Vielä yksi yritys jäljellä. Hallin maailmanmestari Stefan Holm, sama urakka edessä, toinen yritys, 2-2-4. Ja menee yli ja näin saa sitten Oskari Fröseen haastaja myöskin seuraaviin korkeuksiin. Holman takelteli pudottamalla ensimmäisellään ja toinen Ruotsin edustaja Staffan Strand jättää tämän korkeuden väliin. Tulee mukaan seuraavasta korkeudesta taistelemaan voitosta. Mutta Holm korjaa ensimmäisen yrityksensä erheen ja ylittää tyylikkäästi 2-2-4. Mika Polku, korkeushyppy paikalla. Nyt tulee sitten se tärkeä kolmas yritys kahdesta neljästä. Eli se toinen oli niin täpärällä, jos ajatuksen voimalla pystyisi Mika auttamaan, niin nyt ylitys sitten tapahtuu kolmannella. Ja niinhän siinä käy, että joskus se ajatus riittää. Ja näin, kaksi suomalaista ja kaksi ruotsalaiskilpailijaa edelleen jatkaa tasaväkistä korkeushyppykisaa. Ja seuraava korkeus on sitten varmasti jo huomattavasti ratkaisevampi. Mutta 2-2-4 ylittyy näin komeasti kolmannella hyppeenä Mika Polku. Hyppypaikallakin tapahtuu, nimittäin siellä on rima nostettu 2-2-8 ja Oskari Frösén. Ensimmäinen yritys ja nyt siitä yli, niin johan on ruotsalaiset kovilla niin kuin onkin. Oskari ensimmäisellä yli 2-2-8. Siis se, että Samuli... Korkeus paikalle rimassa, nyt korkeutta 2.30, Oskari Frösén hyppyvuorossa. Ja jos hän tämän korkeuden ylittää, niin hän on myöskin hypännyt kauden parhaansa. Ja hän on myöskin hypännyt silloin, parantanut vielä kerran omaa ennätystään, nimittäin hän on jo sitä täällä sentillä parantanut. Ja nyt jos menee yli, niin ulkorata-ennätys paranee uudemman kerran ja menee yli. Näin 2.30 voitettu kanta. Oskari Frösén parantaa jälleen ennätystään. Todella kova on, kansainvälisen tason hyvä tulos. Nyt on Stefan Holmkin kyllä kovilla. Holmhan meni myöskin yli 2.28, mutta nyt alkaa olla sellaista tasoa Oskarin hypyissä, että 2.30 yli ja Holmin taidot ja hermot mitataan kohta. Siellä Holm astelee nyt kertomaan, että taitaa olla parempi, että siirretäänpä vähän rimaa ylöspäin ja hypätään sieltä, jos aiotaan kilpailla voitosta. Niin, se hänen on tehtävä, koska hänellä on se yksi pudotus. Kyllä. Rasit. Hyvä, Oskari. Patella vaivat ovat kauas taakse jännyttä aikaa toivottavasti. Sitten korkeus paikalle. Siellä Holm on hyppäämässä 2.32. Jos hän tämän ylittää, niin siirtyy sitten saman tien kilpailun kärkeen. Olimme siis todistamassa miesten kuulossa ja naisten pituudessa suomalaisten kaksoisvoittoja. Kyllä Suomi kiivaasti Ruotsia takaa ajaa. Ja tässä korkeudessa on kysymys myöskin avainlajista. Ja ruotsalainen pudottaa ensimmäisellään, eikä ollut järin hyvä yritys edes. Pikkuisen pistää nyt suuta virneeseen. Stefan Holmillakin hän on tottunut kyllä näissä ympyröissä homman hoitamaan kotiin. Suomalaisista ei liiemmin viime vuosina aivan sitä avainvastusta ole löytynyt, mutta tällä kertaa löytyy. Oskari Frösén hypännyt 2.30. No nyt sitten Oskari Frösén. Kolmas paukku tähän kisaan sopisi erinomaisen hyvin. Eli Suomen ennätyskorkeus 2.32. Toinen yritys siitä. Ja jos tämä menee yli, niin viimeistään silloin Holm on kyllä kurimuksessa. Nimittäin 2.32 on tällä hetkellä ihan maailmanluokan tulos. Mutta siitä tulee pudotus myöskin Oskarille.
mutta ei se mitään. Hänellä on kuitenkin tilanne hallinnassa, koska aikaisemmista korkeuksista vastustajalla on se yksi kohtalokas pudotus. Ja jos tämä päätyy nyt tasapeliin tästä korkeudesta, niin Oskarihan voittaa tämän homman 2-30 tuloksen. Se on sen verran tiukka homma, mutta tiukka se homma tulee olemaan myöskin juoksuradalla. Naisten pikaviesti on nimittäin alkamassa, se kuuluu myöskin maaotteluun ja Holm vuorostaan valmistautuu samanaikaisesti tähän omalta osaltaan toiseen yritykseen korkeudesta 2-3-2, mutta myöskin pikaviestijoukkueet ovat jo juoksuradalla odottaneet kuitenkin lähtökäskyä siihen asti, kunnes tämä korkeusyritys on viety läpi. Seuraappa sinä sitä, niin minä katselen naispikajuoksijoita. Näin Holm 2-3-2, kolmas yritys, toinen yritys ja pudotus. Ja valitettavasti joten aika paljon parantamisen varaa jäi kyllä pikajuoksijoille. Sitten korkeus hyppyyn Oskari Fröseen, nyt kolmas yritys, 2-3-2. Puhti on pois. Hän on parantanut ennätystään tänään kahdesti, se riittää Rösenille. Hallissahan Oskari on hypännyt 2-3-1, mutta ulkoradoilla tämä on hänen paras tuloksensa. 45-12, Norja 47-65 ja korkeushyppy paikalla. Koko homma ratkeaa nyt Stefan Holmin yritykseen. Jos hän ylittää, menee lajivoitto Ruotsiin. Mikäli pudottaa riman, silloin Oskari Fröseen ottaa todella arvokkaan voiton. Taakse jäävät sekä Stefan Holm että Staffan Strand. Strand jää jo varmuudella Oskarin taakse tulopistassa, mutta jääkö Holm, se on eri juttu. Toinen hyppy oli nimittäin tosi hyvä ja me tunnemme kyllä Stefan Holmin erittäin vahvana, hyvänä kilpailijana, joka ei paljon häkellyt näitä tiukkoja paikkoja viimeistä kertaa tästä korkeudesta. Stefan Holm Ruotsi 2-32. Ja Fröseen ottaa maaotteluvoiton korkeushypyssä. Se oli kova paukku. Oli kova paukku, mutta olipa hyvä yritys tämä viimeinen. Oli. Kokosi kyllä loistavasti jälleen kerran itsensä, mutta tässä nyt voidaan jo puhua, että pikkuisen, kuten huomaatte, vähän huonoa onneakin. Mutta Oskari Fröseenin voittoa se millään tavalla kalvenna. Tässä sitten komean korkeuskilpailun tulokset. Ensimmäinen Oskari Fröseen 2.30, sitten Holm 2.28 ja Mika Polku lyö Staffan Strandin. Heidän tuloksensa 2.24 ja 2.21, myöskin Polku hyppää. Vieressä korkeus hyppää ja Oskari Fröseen 2.30, kova tulos, oma ulkoratojen ennätys ja kovat ruotsalaiset jäivät taakse. Se varmasti lämmittää mieltä. No näin, ei voi muuta oikein sanoa. Mistä hyvä vire tänään nyt löytyy hyppyä? No, kyllä he tässä kesän mittaan, tai siis odotus on ollut jo ihan, että kunto on noussut ihan hyvin ja odotukset oli kovia kumminkin tätä kesää varten ja onneksi se nyt näyttää lähtevänkin. 2.30, se on täsmälleen sama kuin Edmontonin A-raja, joten nyt näyttää siltä, että MM-areenalle ollaan lähdössä. Joo, kyllä, sinne varmaan sitten tulee lähteä. Se oli alun perinkin kyllä tavoitteena. Onneksi tuli sitten saavutettu ainakin yksi tavoite. Onko nyt tarkoitus sitten keskittyä kesällä enemmän harjoitteluun, kun tuo tulos ja raja on rikki? No, ehkä se nyt, sitä mä en nyt ihan varmaa ole, mutta ainakin tämä nyt helpottaa paljon suunnittelua. Tätä kesän suunnittelua, ettei tarvitse rajan takia alkaa tahkota noita kisoja. Ja pystyy keskittyä esimerkiksi tuon Edmontonin kisoihin eri lailla ja pystyy niitä varten keskittyä aikaisemmin. Hyvä, kiitos.